Tervetuloa Teitouk Suomen pariin. Tässä jaksossa käsittelemme Mannerheim-ristiä sekä Marskin ritareita. Perehdymme kunniamerkin taustoihin sekä niihin sankaritekoihin, joista ylipäällikön nimeä kantava kunniamerkki jaettiin. Kerromme myös muutaman ritarin tarinan. Pysy siis mukana jakson loppuun saakka. Mikäli haluat meidän tekevän jaksoja aihepiiriin liittyen tulevaisuudessa, niin kirjoita kommenttisi kommenttikenttään videon alapuolelle. Nyt on muuten hyvä hetki osoittaa tuki painamalla peukkua tykkäyksen merkiksi ja tilaamalla kanava sekä laittamalla notifikaatiot päälle niin, et missaa mitään meidän jaksoja. Tämä auttaa meidän kanavaamme kasvamaan, olemme vielä varsin pieni. Mutta nyt puhutaanpa Mannerheim-rististä. Vuonna 1940 elettiin niin sanottua välirauhan aikaa. Taistelu Suomen olemassaolosta, siis talvisota, oli päättynyt saman vuoden maaliskuussa. Rauha oli saavutettu kovalla hinnalla. Suomalaisia sankareita oli aina sotamiehistä upseereihin, eläviin, pysyvästi vammautuneisiin ja kaatuneisiin. Sota oli koskettanut monia perheitä. Kunniamerkit olivat tapa osoittaa kunnioitusta ja tunnustusta urhoollisuudesta ja poikkeuksellisesta toiminnasta. Niitä määrittivät, kuten määrittävät tänäkin päivänä, tiukat kriteerit ja hierarkiat. Talvisodan ylipäällikkö, pitkän linjan upseeri ja Suomen entinen valtionhoitaja kenraali Carl Gustav Mannerheim halusi päivittää näitä sääntöjä. Talvisota oli näet vakuuttanut Mannerheimin siitä, että voimassa olleet kunniamerkkisäännöt olivat puutteellisia, sillä vapauden ristien ja mitalien jakoperusteet pohjautuivat asianomaisten sotilasarvoihin. Hän uskoi vakaasti, että taistelukentällä osoitetut taidot ja urheus oli voitava palkita korkealla kunniamerkillä sotilasarvoon katsomatta. Välirauhan aikana hän usein pohti ratkaisua kyseiseen haasteeseen ja keskusteli tästä muun muassa puolustusministeri Rudolf Waldenin kanssa. Walden oli toiminut aiemmin sotaministerin tehtävässä sekä oli sotilasarvoltaan kenraali. Niinpä siis joulukuun 8.1940 tehtiin lisäys Vapaudenristin ja Vapaudenmitalin kunniamerkeistä 8. joulukuuta 1939 annettuun asetukseen. Sen 4. pykälä totesi. Erinomaisen urheuden, taistelen saavutettujen erittäin tärkeiden tulosten tai erityisen ansiokkaasti johdettujen sotatoimien palkitsemiseksi voidaan Suomen puolustusvoimain sotilas hänen sotilasarvostaan riippumatta nimittää ensimmäisen tai toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi. Mannerheim-ristin piirsi jalokiviseppämestari ja kunniamerkkien suunnittelija Oscar Phil. Hän perusti ristin ulkoasun vapaudenristeihin, jotka oli suunnitellut Mannerheimin hyvä ystävä ja entinen adjutantti sekä kuuluisa suomalainen taiteilija Akseen Kalleen Kallela. Noin puolen vuoden päästä Suomi joutui tarttumaan uudelleen aseisiin, sillä jatkosota syttyi 25. kesäkuuta vuonna 1941 Neuvostoliiton pommitettua Helsinkiä. Mannerheim-rististä muodostui nopeasti arvostetuin suomalainen sotilasansioista myönnetty kunniamerkki. Sen arvostusta nosti epäilemättä se, että merkki voitiin myöntää kenelle tahansa sotilasarvoon katsomatta, aivan kuten Mannerheim oli halunnut. Kriteerit olivat tosin kovat ja ristejä ei todellakaan jaettu kevyin perustein. Tähän vaikutti muun muassa se, että se oli korkein sotilasansioihin perustuva kunnianosoitus ja sen jakaminen haluttiin jo heti alussa rajoittaa pieneksi. Tämä myös toteutui, sillä vain 191 miestä nimitettiin Mannerheim-ristin ritareiksi jatkosodan aikana tai välittömästi sen jälkeen. Tarkasteltaessa lukumäärää se on noin 0,03% kaikista sen aikaisista sotilaista. Itse ristien esitykset joutuivat läpäisemään monta tahoa ja porrasta ennen kuin niiden oli edes mahdollista päästä päämajan pöydälle. Jokaisessa näistä portaista suoritettiin asiaan kuuluvaa ankaraa karsintaa. Otetaanpa esimerkki. Ensin esityksen saattoi laatia soturin esimies, hänen komppanian päällikkönsä. Sen jälkeen pataljoonan komentaja suositti sitä eteenpäin rykmentin komentajalle. Sieltä esitys taas kulki divisioonan komentajalle, josta seuraava porras oli armeijakunnassa. Lopullinen läpäistävä portti oli vielä päämajan komentoesikunnassa, johon noin 109 sotilaan esitys ritariksi nimittämiseen katkesi.
Mikäli esitys läpäisi kaikki nämä portaat, siis koko seulan, tarkasti ylipäällikkö Mannerheim vielä esityksen henkilökohtaisesti. Sangen usein marsalkka puuttuikin suosituskirjelmän esityksiin. Tie Mannerheim-ristin ritariksi ei ollut siis helppo, ja moni varmasti ansioitunut ja taistelukentällä kunnostautunut sotilas jäikin ilman korkeinta kunnianosoitusta. Jatkosodan pitkittyessä ristin myöntämistä koskeviin säädöksiin tehtiin kaksi suurta muutosta. Eduskunta antoi hallituksen esittelystä 14. toukokuuta 1943 lain, joka koski kunniapalkkion myöntämistä Vapauden ristin Mannerheim-ristillä palkituille henkilöille. Vapauden ristin Mannerheim-ristin kunniamerkillä palkituille annetaan valtion varoista kunniapalkkio sen mukaan kuin tässä laissa säädetään. Kunniapalkkio, jonka määrä on 50 000 markkaa, annetaan ensimmäisessä momentissa mainituille henkilöille, taikka jos hän on kuollut, hänen vaimolleen ja lapsilleen, tai ottolapsilleen, taikka jos heitä ei ole, hänen vanhemmilleen. Palkkio on vapaa veroista. Tämä valtion kustantama 50 000 markan kunniapalkinto ei ollut aikansa rahassa mikään pikkusumma, ja se vastasikin ammattisotilaana työskentelevän luutnantin vuosipalkkaa. Toinen merkittävä muutos astui voimaan elokuun 18. päivä vuonna 1944, jonka johdosta jo nimitetty ritari oli mahdollista palkita uusista ansioista toistamiseen. Pitkittynyt sota johti siihen, että aiemmin palkittu soturi saattoi suorittaa vieläkin suurempia urotekoja. Kaikkiaan kahdesti palkittiin 4 henkilöä. Mannerheim-ristillä palkittujen joukossa oli siis sotamiehiä ja kenraaleita, mutta minkälaista teoista heidät sitten palkittiin? Katsotaanpa muutamaa tapausta. Suomalaisen sotahistorian harrastajille nimi Lauri Törni on varmasti yksi tutuimmista. Hän oli suomalainen sotilas, upseeri ja mies, joka taisteli useilla rintamilla 3 maan armeijoissa. Hänen nimensä on tuttu myös maamme rajojen ulkopuolella. Törni oli tehokas jääkärijoukkueen johtaja ja komppanian päällikkö. Jopa niin tehokas, että jatkosodan aikana venäläiset tarjosivat hänen päästään 3 miljoonan markan tapporahan. Törnin alaisena hänen joukoissaan toimi muiden muun muassa myöhemmin Suomen presidentiksikin valittu Mauno Koivisto. Sotien päätyttyä Lauri Törni tuomittiin vankeuteen. Törni todettiin syylliseksi maanpetokseen ja laittomaan rajan ylitykseen. Jatkosodan päätyttyä hän oli matkustanut Saksaan ja taistellut heidän joukossaan venäläisiä vastaan keväällä 1945. Ongelmana oli, että Saksa oli tuolloin muuttunut samaa sotaa käyvästä valtiosta viholliseksi. Jouluna 1948 presidentti Paasikivi kuitenkin armahti hänet. Tämän jälkeen Törni poistui maasta, päätyen lopulta Yhdysvaltoihin, jossa hän värväytyi USA:n armeijaan. Lauri Törnistä tuli Larry Thorne ja USA:n armeijan erikoisjoukkojen eli vihreiden parettien legenda. Törni tapasi lopulta kohtalonsa salaisella tehtävällä Vietnamin sodassa vuoden 1965 lokakuussa, kun häntä kuljettanut helikopteri törmäsi vuoren seinämään huonossa lentosäässä. Millaisilla meriteillä luutantti Lauri Törnille sitten myönnettiin Mannerheim-risti vuonna 1944? Perustelut kuuluvat seuraavasti. Ylipäällikkö on päivämäärällä 9.7.1944 nimittänyt Vapauden toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi luutantti Lauri Allan Törnin. Luutantti Lauri Törni on kunnostautunut tämän sodan aikana jääkärijoukkueen ja komppanian päällikkönä monilla taistelu- ja kaukopartioretkillä sekä 2 viime vuoden aikana osoittanut omaavansa mitä parhaimmat taistelijan ja neuvokkaan sissipäällikön ominaisuudet. Vihollisen suurhyökkäyksen alettua suoritti luutantti Törni komppaniallaan 20.6.1944 vastaiskun tuhoten 10 vihollisia ja pidättäen vihollista leveällä lohkolla estäen siten uhkaavan saarostusyrityksen. 24.–26. selvitti hän onnistuneella taisteluretkellä vastassa olevan vihollisen voimat ja suunnitelmat tuottaen sille samalla tappioita. 5.–6.7. pysäytti luutnantti Törni komppaniallaan 2 vihollisen rykmentin etenemisen, jotka olivat jo ehtineet lähelle erästä tärkeätä tienhaaraa ja olivat jo katkaisemaisillaan omien joukkojemme vetäytymistien. Lähes 2 vuorokautta yhtä mittaa riehuneella mitä ankarimmalla taistelulla hän suoritti tehtävänsä täysipainoisesti
tuottaen viholliselle useiden satojen miesten tappiot ja pelasti uhkaavan tilanteen. Luutnanttina Mannerheim-ristin ritariksi lyöty Lauri Törni oli ritarinumerosta 44. Keväällä 1944 sai Suomi Saksalta uusia ja kesän tulevissa torjuntataisteluissa elintärkeitä panssarintorjunta-aseita, panssarikauhuja. Ainoana sotamiehenä Eero Seppänen komennettiin tämän aseen käyttökurssille. Aikaa kurssilla ei tuhlattu ja koulutus kestikin vain yhden vuorokauden. Kevät vaihtui pian kesäksi ja Neuvostoliiton suurhyökkäys Karjalan kannaksella alkoi. 13. kesäkuuta sotamies Seppänen sai käsiinsä jälleen panssarikauhun. Seuraavien vuorokausien kuluessa hän tuhosi useita venäläisjoukkojen panssareita ja oli hänen ansiotaan, että linjat Siiranmäessä pitivät, kun ne muualla murtuivat vihollisen hyökkäyksen alla. Lopulta vaunujen tuhoamistyö oli kuitenkin keskeytettävä, sillä annettua vetäytymiskäskyä oli noudatettava. Seuraavaksi kuulemme perustelut sotamies Eero Seppäsen Mannerheim-ristin ritarin numeron 138 ritariksi nimittämiselle. Ylipäällikkö on päivämäärällä 4.7.1944 nimittänyt vapauden toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi sotamies Eero Seppäsen. Sotamies Seppänen osoittautui jo asemasodan aikana reippaaksi ja pelottomaksi panssarintorjuntamieheksi, mutta varsinkin nykyisten ankarien taisteluiden aikana on hän erikoisesti kunnostautunut panssarivaunujen tuhoamisessa. 14.6.44 kello 20.45-24.00 välisenä aikana tuhosi sotamies Seppänen 3 ja seuraavana aamuna vielä 2 raskasta hyökkäysvaunua. Näissä taisteluissa hän haavoittui lievästi käteen ja kylkeen, mutta vammoistaan ja väsymyksestään huolimatta jatkoi hän työtään tuhoten vielä samana päivänä yhden vaunun. Joku päivä myöhemmin onnistui hän vielä tuhota yhden panssarivaunun. Näillä teoillaan sotamies Seppänen vaikutti ratkaisevasti etenkin Siiranmäen puolustustaisteluihin, sillä vihollisen panssarivaunut alkoivat karttaa asemiamme jääden kauas niiden eteen. Ritariksi nimitettäessä sotamies Eero Seppänen oli vasta 19-vuotias. Seppänen oli yksi Mannerheim-ristin ritareista, jotka kantoivat marsalkan arkkua hänen hautajaisissaan helmikuussa 1951. Vuonna 1918 käydyssä sisällissodassa tuleva Mannerheim-ristin ritari Arvi Janhunen, tuolloin 17-vuotias, taisteli Tampereella punakaartin riveissä. Kuten tiedämme, kapinalliset hävisivät sodan ja moni heistä päätyikin teloitusryhmän eteen tai vankileirille. Janhunen sai 3 vuoden vankituomion, mutta alaikäisenä se toteutettiin ehdollisena. Talvisodan sytyttyä vuonna 1939 Arvi Janhunen anoi vapaaehtoisena rintamalle. Anomusta ei kuitenkaan hyväksytty hänen taustansa vuoksi. Jatkosodassa tilanne oli toinen ja Janhunen kunnostautuukin taisteluissa heti sodan alkukuukausina, jonka johdosta ylipäällikkö Mannerheim nimitti hänet ritariksi numero 43. Ylipäällikkö on päivämäärällä 26.11.1941 nimittänyt vapauden toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi korporaali Arvid Mikael Janhusen. Asemasotavaiheen aikana osallistui korporaali Janhunen ripeänä ja pelottomana konepistooliampujana useisiin rohkeisiin ja tuloksellisiin partioretkiin vihollisen puolelle. 26.8. hän panssarintorjuntamiehenä tuhosi valtaamallaan vihollisen pikakiväärillä muutaman metrin päähän edennyttä hyökkäysvaunua seuraavan 20 miehen suuruisen vihollisosaston, minkä jälkeen hän ryhmineen onnistui tuhota hyökkäysvaunu. Seuraavana päivänä konekiväärimiehistön kaaduttua haki korporaali Janhunen konekiväärin omien luo vihollisen ankarasta suorasuuntaustulesta välittämättä. 18.9. tuhosi korporaali Janhunen automaattikiväärillä 40-50 vihollista, sitten ratkaisivasti vaikuttaen vihollisen uhkaavan hyökkäyksen torjumiseen sekä valtasi tielle tulleen auton vangiten sen miehistön. 28.9. korporaali Janhunen lähti vapaaehtoisesti partionjohtajana ottamaan kosketusta viholliseen ja kohdattua vahvoissa hirsivarustuksissa olevan automaattikiväärin varustetun vihollisosaston hyökkäsi parilla käsikranaatilla ja pistoolilla varustettuna yksin heidän asemiinsa. Valtasi ne sekä otti samalla 18 kovaa vastarintaa tekevää vankia, tuhoten loput.
Kuka tietää, millaisia sankaritekoja korporaali Janhunen olisi sodan edetessä tehnyt, mutta hän tapasi kohtalonsa ennen kuin sai ritariristin omaa rintaansa. Päivää ennen ritariksi nimittämistä korporaali Janhunen kaatui Karhunmäen edustalla käydyn taistelun jälkeen, kun hän kurotti ottamaan kaatuneelta venäläiseltä politrukilta revolveria. Kuolleeksi tekeytynyt vihollinen ampui korporaalia vatsaan. Janhusta koetettiin pelastaa leikkauksella, mutta hän vaipui shokkiin ja kuoli ennen keskiyötä. Korporaali Arvi Janhunen oli entinen punavanki ja ainoa punakaarttiin kuulunut Mannerheim-ristin ritari. Ritareista riittäisi kertomuksia useamman jakson aiheeksi. Samoin suomalaista sotasankareista sekä heidän käymistään taisteluista. Kuten Mannerheim-ristin ritari numero 68, reservin ylivääpeli ja maanviljelijä Lauri Skyttä totesi Mauri Sarjolalle vuonna 1968. Monet hyvät miehet jäivät syystä tai toisesta ilman, ja vielä verrattomasti useammat kaatuivat juuri taistelutehtävää suorittaessaan. Siellä niitä lepää haudoissa varmaan satoja todella ristiin oikeutettuja. Ritarit, kuten muutkin sotiamme veteraanit, antoivat kaikkeensa maamme itsenäisyyden eteen sen kohtalon vuosina. Olemme heille paljosta velkaa ja toivon, ettei se unohdu, varsinkaan nyt, kun yksi Euroopan valtio käy omaa henkiinjäämistaisteluaan. Millaisia ajatuksia jaksomme Mannerheim-rististä ja muutamasta Marskin ritarista sinussa herätti? Kerro ne kommenttikenttään videon alapuolelle, jossa voimme jatkaa keskustelua. Tämä on ollut Teitouk Suomi. Kiitoksia sinulle, että olit mukana jakson loppuun asti. Ennen kuin poistut, jos haluat tukea pientä ja toivottavasti kasvussa olevaa kanavaamme, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava ja laita notifikaatiot eli ilmoitukset päälle, niin et missaa yhtään meidän tulevista jaksoistamme. Ja kuten aina, toivottavasti näemme ensi jakson parissa.